Onko sulla kaikki sun tarvikkeet tosta? Mitä tosta? Niin mitään tuolta. Joo. Artikkeli tuolta. Mä en tiedä, jouduks mä ehkä vielä kuuntelemaan minidiskille jotain. Joo. Toivottavasti se on kotona. Minidiskille, eikö ne ole datilla ne? Osa on minidiskille, osa datilla ja osa video. Tää jetlagki on kyllä rasittavaa. Et mä herään pari kertaa yössä ja valvon sitten tunnin pari. Ja mä oon lukenut nää kaikki kuukauden hesarit. Mä siirryin jo kuukausiliitteeseen. En mä oikein pysty keskittyä mihinkään syvällisempään. En päivälläkään oikeastaan, että semmoinen mänttiolo on vuorokauden ympäri. Tämä on ehkä se ikävin puoli näissä pitkissä matkoissa.